Ai, te ootte siinä. Morjes kaikki, tässä Ville. Milloin sua on viimeksi ahdistanut? Oliko se kenties sinä aamuna, kun joku koulun koe tai tentti oli tulossa ja sä ajattelit aamulla, että sä et vaan ole lukenut tarpeeksi? Vai kenties päivää ennen tärkeää työhaastattelua, Tinderissä sovittuja treffejä tai esiintymistä? Onko sua kenties ahdistanut riita kaverin, vanhemman tai rakkaan ihmisen kanssa? Tai ehkäpä sua on ahdistanut se avuttomuus, jota voi kokea maailman suurten kriisien, kuten ilmastonmuutoksen, sodan tai nälänhädän edessä. Ahdistus on varmaan meille kaikille jossain määrin tuttu tunne ja kokemus. Eri ihmiset tosin kokee sen eri tavoin ja eri mittasuhteissa. Ahdistus tarkoittaa semmoista tunnetilaa, joka liittyy jonkun oletetun uhkaavan tilanteen tai vaaran ennakoimiseen. Se on sukua pelon tunteelle, mutta usein sen käynnistää vähän epämääräisempi tai huonommin tiedostettu uhkatekijä, vaikkapa ennakoitu epäonnistuminen tai sosiaalinen häpeä. Ahdistus tuntuu ihmisen kehossa ylivirittyneisyytenä. Siihen voi liittyä levottomuutta, pelokkuutta, sydämen tykytystä, pahoinvointia, vapinaa tai sellainen olo, että meinaa happi loppua. Tällä videolla me pureudutaan vähän syvemmin ahdistukseen ja selvitetään, että minkä takia meissä ihmisissä ylipäänsä tällainen mekanismi on. Puhutaan myös vähän siitä, kun ahdistuksesta tulee ongelma, kun se muuttuu häiritseväksi tai lamaannuttavaksi. Joskus jopa ihan diagnostiseksi mielenterveyden häiriöksi. Miksi näin on ja mistä siihen voi saada apua, se selviää tällä videolla. Ihan alkuun on syytä todeta, että ahdistus on ihmisille ja eläimille ihan täysin normaali ja usein jopa ihan hyödyllinen tunne. Se on kätevä automaattinen mekanismi, joka ilmaisee ihmiselle, että nyt pitää varautua vaaratilanteeseen ja reagoida asianmukaisesti. Se voi olla merkki siitä, että ihmisen ympäristössä ei ole jokin asia kunnossa tai että ihmistä kohdellaan väärin. Jos me hypätään historiassa reilusti taaksepäin siihen maailmaan, jossa ei vielä ollut turvallisia yhteiskuntia, niin siellä ahdistus oli arkielämän kannalta ja selviytymisen kannalta hyvin tärkeä signaali. Kun metsästä ja keräilijät liikkuivat villissä ja vaarallisessa luonnossa, niin pienikin oksan narahdus tai vieraan askeleen ääni saattoi olla merkki siitä, että nyt pitää mennä piiloon tai lähteä pakoon. Kehon virittyminen taistele tai pakene tilaan oli tärkeä apu näissä vaaratilanteissa. Aivotutkimuksessa on jo kauan selvitetty, että miten pelon ja ahdistuksen tunteet ihmisessä ylipäänsä viriää. Ensimmäiset aivotutkijat kiinnitti huomiota erityisesti kahteen aivojen alueeseen. Ensinnäkin Nobelin palkinnon voittanut Walter Rudolf Hess huomasi, että jos väliaivoissa sijaitsevaa hypotalamusta ärsyttää sähköisesti kissoilla, niin se aktivoi kissoissa erilaisia tunteita. Näissä kissoissa saattoi herätä esimerkiksi suunnaton pelkoreaktio. Toisekseen 1900-luvun alkupuolella huomattiin, että aivojen amygdalalla eli mantelitumakkeella on keskeinen rooli pelon ja ahdistuksen viriämisessä. Tutkijat huomasivat tämän kokeissa, joissa he vaurioitti apinoiden ohimolohkon etuosaa, mukaan lukien amygdalaa, mikä sai aikaan sen, että nämä apinat ei enää pelänneet juurikaan mitään. Näistä apinoista, joilla oli vaurio amygdalasta, tuli suorastaan tyhmän rohkeita. Myöhemmin amygdalan rooli pelossa myös ihmisillä on vahvistunut. Se on huomattu aivokuvantamismenetelmillä, mutta on myös huomattu, että jos potilailla on jostain syystä vaurioitunut amygdala aivojen molemmilta puolilta, he eivät koe pelkoa, eivätkä myöskään tunnista pelokkaita ilmeitä. Kun aivotutkimus on edennyt eteenpäin, on kuitenkin myös vahvistunut, että mikään yksittäinen alue aivoissa ei ole mikään pelko- tai ahdistuskeskus. Tämän tunteen taustalla on paljon monimutkaisempi useamman aivoalueen yhteistoiminta. Lisäksi on huomattu, että amygdala liittyy pelon lisäksi myös myönteisten tunteiden viriämiseen. Tutkijat ajattelee nykyään, että ihmisen aivoissa saattaa olla useita erilaisia pelkojärjestelmiä, jotka on erikoistunut erilaisiin uhkatilanteisiin ja jotka on myös limittynyt toistensa kanssa. Esimerkiksi amygdalalla on havaittu olevan hermorata yhteyksiä aivojen näköaivokuorelle, mikä
mahdollistaa reagoinnin uhkaaviin näköhavaintoihin, mutta toisaalta se myös mahdollistaa sen, että ihmisen tarkkaavaisuus siirtyy nopeasti vaarallisiin tilanteisiin ja aistiärsykkeisiin. Erityisen tärkeä huomio on ollut se, että ihmisten aivojen pelkojärjestelmät liittyy myös läheisesti aivojen oppimis- ja palkitsemisjärjestelmiin. On huomattu, että ihmisillä nimenomaan pelkojen oppiminen on poikkeuksellisen tehokasta moneen muuhun oppimiseen verrattuna. Paitsi että siitä on ihmiselle jotain hyötyä, niin tällä on myös kääntöpuolensa. Ihminen saattaa olla yliherkkä oppimaan pelkoa ja ahdistusta, mikä altistaa sille, että ahdistuksesta voi tulla häiriö. Onneksi tämä tarkoittaa myös sitä, että pelkoa ja ahdistusta voi pois oppia esimerkiksi pitkäjänteisen psykoterapian kautta. Ahdistus on siis hyvä asia silloin, kun meillä on oikeasti jotain syytä pelätä ja lähteä karkuun. Mutta kuten sanottu, ihminen voi olla myös yliherkkä ahdistukselle. Me saatetaan oppia ahdistumaan silloin, kun siitä ei ole meille muuta kuin vaan haittaa. Ahdistuneisuus on häiritsevää silloin, kun se rajoittaa ihmisen toimintaa, lamaannuttaa ja heikentää elämänlaatua. Ahdistus aiheuttaa turhaa kärsimystä erityisesti silloin, kun huolenaihetta ei varsinaisesti ole, tai sitten se pelätty uhka on sen tyyppinen, että siihen ei vaan voi varautua pakenemalla tai piiloutumalla. Onkin olemassa erilaisia ahdistuneisuushäiriöitä, joita pelkästään lääkäri voi diagnosoida, jotta sitten siitä olisi hyötyä ihmisen auttamiseksi. Yleistynyt ahdistuneisuushäiriö on semmoinen häiriö, jossa ihminen on korostuneen huolissaan jostain asiasta silloin, kun huolenaihetta ei varsinaisesti ole. Tämä ahdistus on pitkäaikaista ja sinnikästä ja se saattaa liittyä esimerkiksi perheeseen, työhön, talouteen tai terveyteen. Kyse on häiriöstä silloin, kun ihminen ei vaan pysty hallitsemaan tätä ahdistusta. Se jatkuu ja jatkuu ja selkeästi vaikeuttaa arkea ja vaikkapa opiskeluja ja töitä. Toinen ahdistusperäinen häiriö on paniikkihäiriö. Siinä ihmisellä esiintyy toistuvia odottamattomia paniikkikohtauksia ja myös pelko siitä, että nämä kohtaukset toistuu, mikä saa ihmisen sit joskus aika varovaiseksi menemään semmoisiin tilanteisiin, jossa hän tyypillisesti saa paniikkikohtauksia. Paniikkikohtauksia itsessään voi esiintyä yksittäisesti melkein kellä tahansa, mutta silloin kun ne toistuu jatkuvasti eikä niistä pääse eroon, niin kyse on paniikkihäiriöstä. Paniikkikohtaus on semmoinen äkillinen kohtaus, jossa ihminen kokee yhtäkkiä tilanteeseen nähden aiheettoman voimakasta uhan tunnetta ja keho alkaa reagoida sen mukaan. Henkeä ahdistaa, sydäntä tykyttää ja rinnassa tuntuu painetta. Näiden lisäksi ahdistuneisuushäiriöihin kuuluu muun muassa sosiaalisten tilanteiden ja julkisten paikkojen pelot. Nämä ahdistuneisuushäiriöt on sairauksia siinä, missä mikä tahansa muukin sairaus. Ne ei ole merkki mistään heikkoudesta tai tahdon puutteesta. Erään tutkimuksen mukaan jotain ahdistuneisuushäiriötä esiintyy jossain elämänvaiheessa yli 10% suomalaisista nuorista aikuisista. Näiden sairauksien synnyn taustalla on hyvin monimutkaiset ja osin tuntemattomatkin biologiset, psykologiset ja sosiaaliset tekijät. Nämä monet on myös sellaisia, joihin ihminen ei voi millään tavalla itse vaikuttaa. Ahdistuneisuushäiriöille esimerkiksi altistaa tietyt geneettiset riskitekijät ja monet haitalliset ympäristötekijät, kuten vaikkapa lapsuuden traumaattiset kokemukset tai koulukiusaaminen, voi vaikuttaa sen syntyyn. Mitään yhtä tiettyä syytä ei ole, vaan näiden häiriöiden taustalla on yleensä monien tekijöiden yhteispeli. No mutta mitä sitten kannattaisi tehdä, kun ahdistaa ja ahdistus aiheuttaa kärsimystä ja haittaa omaan elämään? Jokaisella totta kai esiintyy silloin tällöin lievää hetkittäistä ahdistusta ja jokaisella on myös omat keinot tämän tyyppisen ahdistuksen lieventämiseen. Aiheesta voi esimerkiksi puhua oman läheisen ihmisen kanssa, se yleensä auttaa, joillekin auttaa liikunta, toisille erilaiset rentoutumismenetelmät, harrastukset tai musiikki. Tärkeä pointti on kuitenkin se, että kun on kyse itseä lamaannuttavasta ahdistuneisuudesta, niin siihen on olemassa ammattilaista apua ja sitä kannattaa hakea matalalla kynnyksellä. Heti, jos oma ahdistus huolettaa, kannattaa kääntyä oman lähimmän auttavan tahon puoleen, siis kouluterveydenhoitajan, työterveyden tai oman terveyskeskuksen apuun. Nämä tyypit osaa sitten auttaa eteenpäin oikeisiin apukanaviin. Tästä aiheesta on muutenkin olemassa netissä tosi hyvää tietoa ja mä laitan tuonne kommenttikenttään esimerkiksi linkin mielenterveystaloon, josta löytyy asiallista tietoa ja vinkkejä ahdistuksesta
hätäkeskuksen ensiapuun sekä sitten avun hakemiseen. No mutta sitten yleisesti, kun on tutkittu ahdistuksen hoitoa, niin on huomattu, että lääkkeiden ohella erityisesti psykoterapiasta on tosi paljon hyötyä. Yksi ahdistuneisuuteen hyvin tehoava psykoterapian muoto on niin sanottu kognitiivis-behavioraalinen psykoterapia. Siinä koulutuksen saanut terapeutti työskentelee yhteistyössä tavoitteellisesti asiakkaan kanssa, jotta asiakas saisi paremmin tunnistettua ja muokattua niitä haitallisia uskomuksia ja ajatusmalleja, jotka tämän ahdistuksen herättää. Tämän viitekehyksen taustalla on hyvin, hyvin monenlaista eri tutkimusta, mutta yhden teorian tässä voisi nostaa esiin. Se on amerikkalaisen psykologi Albert Ellisin kehittelemä niin sanottu ABC-malli. Sen perusajatus on se, että ulkoiset tilanteet sinänsä ei laukaise ihmisessä ahdistusta, vaan ihmisen oma haitallinen tulkinta näistä tilanteista on se, mikä aiheuttaa ahdistuksen. ABC-mallissa A tarkoittaa siis aktivoivaa tapahtumaa, B eli beliefs ihmisen päässä automaattisesti heräävää haitallista ajattelumallia tai uskomusta, C eli consequences tässä tilanteessa heräävää tuntemusta, eli tässä tapauksessa ahdistusta. Sovelletaanpa tätä mallia esimerkiksi ihmiseen, jota pelottaa kaupassa käynti ja joka ahdistuu vaikkapa kassajonossa. Tällä ihmisellä aktivoiva tapahtuma saattaa olla vaikkapa toisen asiakkaan vihaisen näköinen katse kassajonossa. Tämä katse saattaa sitten automaattisesti aktivoida ihmisessä haitallisen uskomuksen, joka voi olla vaikkapa minä tein taas jotain väärin tai minussa on jotain vikaa, kun tuo tuijottaa mua. Tämä puolestaan sitten saa aikaan konsekvenssin eli ahdistuksen tunteen tai paniikkikohtauksen. Nämä ahdistuksen erilaiset ABC-syntymekanismit on jokaisella ihmisellä erilaisia ja yksilöllisiä. Ne juontaa juurensa ihmisen omasta yksilöllisestä elämästä. Historiasta. Senpä takia ihminen tarvii näiden tunnistamiseen aina henkilökohtaista apua. Alright, tässä tuli tämmönen pieni pintaraapaisu ahdistukseen ilmiönä ja sitten ahdistukseen liittyviin erilaisiin häiriöihin. Miltä tämä video kuulosti sun mielestä, tai ootko sä kokenut ahdistusta tai ahdistuneisuushäiriöitä ja mikä sua on auttanut niiden vaikeiden tilanteiden keskellä? Heitäpä kommenttia tuohon kommenttikenttään, jos siltä tuntuu ja haluat. Olisi tosi mahtavaa oppia sulta lisää ja me voitaisiin yhdessä siellä kommenttikentässä myös sitten saada lisää valaistusta tähän aiheeseen. Jos sä tykkäsit tämänkertaisesta psykologia-aiheisesta videosta ja sä haluat mun kanavalle jatkossakin lisää psykologiaan liittyviä aiheita, niin paina ihmeessä peukkua pystyy, niin mä näen, että näitäkin halutaan tulevaisuudessa lisää. Jos sä et ole vielä sitä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia, mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.